Hei, kaikki brasilialaiset, jotka haaveilette Suomen puhumisesta. Aloitetaan. Kuvittele, että olet suunnittelemassa matkaa Suomeen. Olisi aika siistiä osata muutamia perusfraaseja, eikö? Aloitetaan sanasta hei. Se on Suomessa, no hei. Helppoa kuin heinänteko vai mitä? Sitten, jos haluat kysyä, minne sinä menet, sano teet, minne sinä menet. Kokeile sanoa ääneen, minne sinä menet. Brady. Hienosti meni. Entäpä sitten nähdään myöhemmin? Se on Suomessa, nähdään myöhemmin. Vähän hankalampi, mutta harjoittelemalla se sujuu. Kerrataanpa vielä. Hei on hei. Minne sinä menet on minne sinä menet. Ja nähdään myöhemmin on nähdään myöhemmin. Break time, no kun teottele näitä fraaseja, niin pian teet vaikutuksen Suomen taidoillasi. Até mais pessoal. Tai siis, nähdään myöhemmin.